Hei, parollaan taas kaikki TCP täällä ja tämä on Football Manager 2018 ja uusi save. Tätä on paljon kyselty, että koska Football Manageria tulee kanavalla ja nyt päätin ottaa härkää sarvista ja aloittaa uuden saven. Ja se on pikkasen erilainen mitä normaali save on. Sillä Leyton Orient on Vanarama National Leagueissa joukkue Englannin, niin onko se nyt viidennellä vai kuudennella sarjaportaalla oleva joukkue. Ja oikeassa elämässä seuran kannattajat on ollut seuraan tyytymättömiä, menestystä ei ole tullut. Ja tänä kesänä vissiinkin, niin Leyton Orient on myyty. Ja ostaja on Dunkin Donutsin CEO Nigel Travis, ja siitä on toivottu, että se herättäisi tai nostaisi Orienttia vähän taas ylöspäin, mutta se mitä minä teen, niin on sanotaan näin, että rinnakkaisuniversumissa oleva Leyton Orient, jota ei ottanut haltuunsa Dunkin Donutsin CEO Nigel Davis, vaan Red Bullin pääomistaja Dietrich Mateschitz. Ja siitä tehtiin Englantiin se Red Bull-brändin joukkue. Toki Orient siellä Lontoossa on, niin Red Bull todennäköisemmin olisi jonkun suuremman seuran ostanut Lontoosta ja nimennyt sen Red Bull Lontooks London nimellä, mutta tässä savessa sitä ei ole ja tässä databaseissa sitä ei ole tehty. Kaikki löytyy tuolta tieto-osiosta alhaalta, linkkaan sen databasein workshopista, mitä käytän, ja siellä on myös logot ja pelipaidat joukkueelle. Jos mennään katsomaan, niin joukkueella on pelipaidat sen, tämän databasein on tehnyt Gagman Plays-niminen tyyppi tekee myös YouTube-videoita Gagman nimellä, eli K-E-G-M-A-N, sen niminen kaveri. Ja tosiaan Brisbane Road on nimetty Red Bull RB Brisbane Roadiksi. Kapasiteettia on siellä, tai niin kuin potentiaalia täällä on niin kuin parantaa tätä areenaa, ja pystytään sitä tekemään. Se, mikä tässä joukkueessa on hyvää, on se, että fasiliteetit on niin kuin kohdillaan, ja rahaa seuralla totta kai on. Tässä näette club backgroundia. Founded in 2017, Red Bull Leyton Orient are professional English club, currently playing in National League. The club play their home games in RB Brisbane Road and possess great training facilities and excellent youth facilities. The club's training ground is old Chickwellins Club. The RB Orient youth team play in old Chickwellins Club. The club also has excellent junior coaching and extensive youth recruitment network. The club is affectionately known as the RBOs. With no real competition history of note, the RBOs are the club with a trophy cabinet waiting to be filled. Eli ihan täysin uusi seura. Vanha Leyton Orient on pyyhkästy maton alle kaikki velka ja kaikki huono menestys, mitä sillä joukkueella on ollut, niin sitä ei enää ole. Vaan nyt lähdetään rakentamaan ihan täysin uutta joukkuetta ja nimenomaan rakentamaan, sillä jos mennään squadiin, niin meillä ei ole yhtään ainutta pelaajaa meidän joukkueessa. Ei sitten ainuttakaan pelaajaa joukkueessa. Ja se on, mistä me lähdetään sitä rakentamaan. Staffin puolella meillä on yksi Kratans All. Meillä on chairman, joka on Robin Hall, englantilainen kaveri. Sitten on minä, on managerina. Ja chief doctor, Baden Bradley. Siinä on kaikki, mitä meidän joukkueessa on. Eli mä joudun rakentamaan tämän seuran alusta lähtien, mikä on toisaalta ihan hyvä. Mä pystyn rakentamaan tätä seuraa vähän ajatellen tulevaa myöskin. Ja sitä, että kun noustaan noita sarjaportaita ylöspäin, niin
että ei ladata tänne sarjaan ehkä niitä ylisuuria palkkoja pelaajille tai liian hyviä pelaajia tähän sarjaan, jotka sitten taas ehkä vähän käyttää turhaan sitä joukkueen rahakapasiteettia, vaan ehkä enemmänkin lähdetään rakentamaan semmoista kehittyvää nuorta joukkoa, että millä on kumminkin potentiaalit menestyä. Ja jos mennään tänne finanssipuolelle, niin overall balanssi on 57 miljoonaa, meillä on siirtobudjetti 20 miljoonaa ja palkkoihin 660 000 käytettävissä, joten meillä on siinä ihan hyvä niin kuin rakennuspalikka tälle vuodelle joukkueeseen. Yritetään saada semmoinen parikytä pelaajaa tohon rinkiin, sekoitus kokeneita pelaajia ja sitten myöskin niitä nuoria, ehkä kehittyviä pelaajia. En tiedä yhtään tämän databasen niin kuin kestävyyttä, en tiedä miten pitkälle tätä on testattu, joten toivotaan, että tämä on testattu tarpeeksi hyvin, että me useampi kausi tässä päästään pelaamaan. Ja sitten toinen, mitä mä en tiedä yhtään, niin mä en tiedä mikä reputationi tälle joukkueelle on laitettu. Onko ne vanhat Orientin reput tai ne siellä? Eli en tiedä yhtään, minkälaisia pelaajia etes tähän joukkueeseen voidaan kiinnittää. Minkälaiset pelaajat on suostuvaisia tulemaan Red Bull Leighton Orientin joukkueeseen. Joten se jää nähtäväksi. Nähtäväksi jahka minä tästä tätä savea lähden eteenpäin taiteilemaan. Mutta mä luulen, että mä lopetan höpöttämisen tässä vaiheessa ja mä rupean itse hommiin. Ja me palataan asialle, kun meillä on jonkun näköinen joukkueen runko kasassa. Ja jos katsotaan vielä competitions, missäs meillä on itse asiassa schedule tuolta. Eli meillä on sovittuna noita ystävyysotteluja. Ihan hyvä, täällä on RB Leipzig, FC Red Bull, Salzburg ja New York Red Bulls. Niitä vastaan päästään friendly matchit pelaamaan ja niistä varmaan saadaan hyvää rahaa. Mä luulen näin. Sterling Albioni ja Leganesis muut. Ja tuolla 5.8. on sitten Tranmere vastassa ensimmäisessä National League-ottelussa. Joten varmaan siihen tullaan takaisin. Ja toivottavasti meillä on siinä vaiheessa esitellä teille hyvää joukkoa, joka National Leagueasta tällä kaudella pystyy taistelemaan. Ja mennäänkö katsomaan vielä, mikä täällä on season preview. No me ollaan suosikki totta kai. Jännä tässä enää muuten tuo logo, mutta tästä on pieni logo muuttaa. Että saadaan. Me ollaan niin suuri suosikki voittamaan tää liiga ihan jo siitä syystä, että meillä on niin valtavasti enemmän rahaa kuin näillä muilla joukkueilla käytettävissä. Mutta lähdetään rakentamaan joukkuetta ja katsotaan mihin päädytään ja palataan sitten asialle. No niin, tervetuloa takaisin. Meidän joukkue alkaa olla pikkuhiljaa kasassa. Muutamia pelaajia on vielä tulossa, pre-season on pelattu ja olisi aika aloittaa meidän liigakampanjaa täältä Vanarraman National Leagueista. Ja jos mennään ensin katsomaan meidän siirrot. Tähän mennessä ollaan käytetty 6 miljoonaa euroa rahaa, mikä jos ruvetaan rakentamaan tuommoista jalkapallojoukkuetta ihan nollista, niin mun mielestä on aika vähän, ihan sama millä sarjatasolla sä pelaat. Kaikista pelaajista ei ole tarvinnut maksaa, muutamia on tullut ilmaisella muutama lainalla ja mun oli pakko sainaa Javier Saviola. 35 euroa piti maksaa, että me saatiin Javier Saviola meidän joukkueeseen. Eihän se nyt ole niin kuin fyysisiltä ominaisuuksiltaan enää se Javier Saviola, mutta kumminkin. Osaa syöttää, on joukkuepelaaja ja maalin tekotaito on varmasti tallella vieläkin 35-vuotiaana. 2 vuoden sopimus ja 500 000 on jo kumminkin value, että en mä voinut jättää sainaamatta. Mut sen lisäksi paljon hyviä pelaajia. Jos aloitetaan, niin ehkä parhaita pelaajia. Jerome Sinclair,
entinen Liverpool-hyökkääjä, West Brom kasvatti, tuli meille ehkä suurimmalla diilillä 750 tonnia. Oliko itse asiassa suurin? Katsotaanpa. Oli, joo. Kaksi, Jerome Sinclair ja William Tomlinson on ne kalleimmat. Sinclair tosiaan tulee olemaan meidän yksi tärkeimmistä hyökkääjistä. Ja varmasti tulee täällä alasarjassa tekemään tuhojaan. On semmonen ehkä championship-tason hyökkääjä. Täällä lukee, että very well suited in League 2 football. Mutta mä sanoisin, että potentiaaliltaan ehkä championship-tason hyökkääjä. Sitten William Tomlinson on meidän yksi keskikentän noista pelintekijöistä. Ball winning midfield, Mesala, Carrillero on ne parhaat roolit, mitä hän pystyy tekemään. Kehittyvä nuori 19-vuotias englantilainen, 5 tähden potentiaali, nykyinen taitotaso 4. Vähän siis on kehittymisvaraa ja tulee siihen meidän keskikentän kaksikkoon. Ja tosiaan 750 tonnia, Blackburn kasvatti yksi matsi siellä Blackburnin edustusjoukkoissa viime kaudelta, tai oikeasti sitä edeltävältä kaudelta. Sitten noitten lisäksi, jos katsotaan, niin Genji Korre tuli Swansista 300 tonnilla. Tämä on niin kuin pätevä laituri tänne alasarjaan. Nopea kaveri, 14 pace ja acceleration. Niin on hyvä driblailee, finishingkin 12, passing on vähän matala 11 ja noin mentaalipuolen attribuutit vaatii vähän parannusta, mutta 22-vuotias hollantilainen tulee varmasti kehittymään, tällä myös 4,5 tähden potentiaali, niin tulee olemaan meillä ihan hyvä. Ja sit toinen meidän noista tärkeistä hyökkäjistä, Greg Luer Hull Citystä, tuli meille kans 4,5 tähän kaveri. Hallissa pelannut 2 matsia. Ja Burgess Hillin kasvatti. Tulee olemaan meillä siinä hyökkäjän paikalla yksi niistä tärkeistä pelaajista. Ihan hyvät niin kuin, no, mentaalipuolen attribuutit 22-vuotiaaksi pelaajaksi. 13 finishing takaa myös sen, että varmasti niitä maaleja tulee. Paljon sitä on tehnyt nyt. 12 maalia tuolla Burgess Hillissä. Ei sit Liiga ykköstä on pelannut ja championshipia jonkun verran ja liiga kakkosta, niin ei vielä maalia. Katsotaan, miten meillä nyt tänä vuonna. Sitten muita pelaajia. No Matt Olosunde voisi nostaa Manusta. Kaverilla ei ole vielä työlupaa jenkillä. Ei saanut työlupaa meille. Mutta vuoden päästä on Englannin kansalaisuuden omaava pelaaja. 5 tähden potentiaali. Ei mitenkään erikoinen näytä, mutta vuoden pelaa meillä tuossa reservijoukkueessa varmaan. Ja sit toivotaan, että se saa sen työluvan ja saadaan Olosundekin meidän joukkueeseen. Toinen, joka ei saanut työlupaa, oli missä se on. Yksi meidän maalivahdeista. Justin Von Stieg ilmasiirrolla. Myös amerikkalainen, ei saanut työlupaa. 5 tähden potentiaali, no ainakin toistaiseksi, näähän tietenkin muuttuu aina sen mukaan, mitenkä kovia pelaajia meille tulee. Parin vuoden diili tällä kaverilla kans sinne ressuihin pelaamaan vuodeksi ja toivotaan, että jossain vaiheessa, jos ei saada työlupaa tälle kaverille, niin pistetään sitten eteenpäin tuo kaveri. Kentäis muita kovia pelaajia. Sean Cavanaugh, meidän vasen pakki, tuli Fulhamista. Hyvällä pikkurahalla on pätevä kyllä aina tonne championshipiin luulisin. Liiga kakkosissa hyvä pelaaja. Conor Grant oli meidän ihan ensimmäinen pelaaja. Mä tykkään tästä Everton-pelaajasta. Motherwellin kasvatti Evertonissa ja sitä myöten Doncasterissa sitten lainalla ollut. Niin hyvä keskikenttäpelaaja, 4 tähden potentiaali. Tuli pienellä rahalla myöskin. Gregor Zabre tuli Swansista meidän kakkosmaalivahiksi, mutta valitettavasti loukkaantui. On vielä 3 kuukautta ulkona, joten tällä hetkellä me mennään Mitchell Beanillä. Missäs Mitchell on? Mitchell Beanillä, joka tuli Chelseasta 200 tonnilla. Hän on meidän ykkösmaalivahti. Ja mulla on myös siirto vetämässä Tim Erland,
Watsonista, Nottingham Forestin maalivahista. 20-vuotias ruotsalainen tulee kans meille ja taistelemaan siitä. Eli meillä tulee olemaan 4 maalivahtia, joista nyt se Jenkki on siellä kakkosissa ressuissa ja Zabre on loukkaantuneena, niin toi ruotsalainen tulee siihen. Mut jahka toi Zabre tosta parantuu, niin mä ton Erlandsonin siirrän kanssa sitten tonne reservijoukkueeseen. Daniel Päti tuli Hallista lainalle, Hallista on tulossa toinenkin kaveri, ihan pätevä tohon keskikentälle. Ja tää kaveri, mä en tiedä minkälainen tästä tulee, Lydon Dykesista, Queen of the Southista pikkurahalla, vajalla 200 000, isokokoinen hyökkääjä, pelaaja, hot prospekti, aussi, niin ihan kovasti odotan, että minkälainen tapaus hän on. Sitten jos katsotaan Team Reportista, niin 3 weaknessia meillä vaan, mutta se nyt riippuu ihan siitä, kun ei ole hirveästi pelattu, mutta paljon positiivisia juttuja, ja jos katsotaan Squad Deftistä, Saviola tämän mukaan meidän paras hyökkää, mutta Saviola tulee pelaa tuossa AMC-paikalle, ja me pelataan 4-2-3-1 formaatiolla, ja Saviola laitetaan tuohon hyökkäävän keskikentän paikalle, koska siinä ei hänen tarvii niin paljon liikkua. Luer Sinclair on tuolla kärjessä, Genji Kor pelaa oikealla, on meidän paras sinne. Mal Benning, Tommy Rowe on varmaan tuolla vasemmalla. Tomlinson, Rowe, Grant, Paul Ward tuossa keskikentällä ja Patiko totta kai lainapelaajana. Cavanaugh ja Benning on meidän parhaat vasemmat pakit. Curtis Good, Christian Moreno tuohon keskuspakin paikalle ja Bennett Whelan ja Olosunde tuolla oikean pakin paikalla. Olosunde nyt ei saa pelata. Ja Beane ja Zabre, totta kai meidän 2 parasta maalivahtia. Ja sitten jos mennään katsomaan meidän harkkamatsit. Leipzigille hävittiin 4-1, Griffiths, joku trialisti. Toi tuli niin äkkiä toi Leipzig-ottelu, että me ei siihen oikein joukkuetta vielä saatu kasaan. Sterling Albion kaatui helposti, Burgess, Jogoda ja Rodriguez kans trialisti ja kaikki. Sitten alkoi jo Salzburg-pelissä olla semmoista ryhmittymää kasassa meillä. Paul Worthy teki voittomaalin siellä. Red Bullsia vastaan 1-1, Paul Worthy sielläkin maalintekijä. Dortmundia vastaan pelattiin kans tasan 1-1, Jerome Sinclair meidän maalintekijä. Ja sitten helpommat vastustajat Mile Oak ja Leganeses voitettiin molemmat. Tommy Rowe ja Craig Luer tuossa Mile Oak-pelissä ja Luer ja Dykes tuossa Leganeses-ottelussa meidän maalintekijät. Ja tosiaan Tranmere tänään vastassa vieraskentällä avataan tuo National League-kampanja. Ja ei kai tässä muuta kuin että lähdetään itse otteluun. Kokoonpanot näyttää otteluun tältä. Tranmere lähtee Norwood, Dunn, Gillini hyökkäys kolmikolla, Davies, Norburn, Hughes keskikentän keskustassa, aika puolustava tuo keskikentän keskusta, Hanley, McEvely, McNulty ja Grandison ja Davies maalissa, joten aika lailla semmosella, tosta ei oikein osaa se ottaa, he ehkä oikein tiedä mitenkä me lähdetään pelaamaan, niin lähtevät tollain neutraalilla keskialueella, toki haluavat myös hyökätä. Meillä tänään Sinclair, Luer, Saviola, Gorre, Tomlinson, Batty, Benningwood, Moreno, Bennett ja Beane maalissa. Paul Ward, Whelan, Grant ja Rowe ja Cavanaugh tuolla penkillä. Eli meillä ei ole kakkosmaalivahtia tällä hetkellä. Toivottavasti toi Beane ei vaan loukkaannu. Mennään tänne ja sanotaan passionately, we should win this very comfortably. Ja ei kukaan. Mukaan sanon mitään, sanotaan sitten, että no joo, toi antaa vähän se jotain. Katsotaan täältä. Pelataan 2D-klassikilla. Extended Highlights. Ja Directory Replayssä, joo. During Highlights. Between highlightsilla on toi täysillä ja slightly faster. Mennään noilla ja lähdetään itse otteluun.
No niin, ensimmäiset highlightit. Grandison heittää McNultille takaisin Grandisonille. Trammer on ottanut vähän pallonhallintaa. Meillä ensimmäiset paikat kumminkin ollut good palloa. Pelaa Beanille. Moreno, onko tämä meidän highlightti? Vaikea sanoa. Pallo Tomlinsonille. Gore. Saviola on tippunut keskikentälle hakee palloa. Tomlinson löytää Luerin laidasta. Luer leikkaa sisälle, mutta se katkaistaan. Norwood on aika yksin Tranmere-hyökkäissä ja pelaa palloa helposti meille. Pitkä highlight, nyt oli huonoa syöttötyöskentelyä jokaiselta ja Good missaa pallon ja ai ai mikä paikka. Onneksi Beanie sai ton pallon, tuossa siinä oli aika paha missi Goodilta tuolla puolustuksessa. Paljon ei ole tilanteita ollut. No burn taklaa ja saako suoraan punaisen tästä? Kyllä. Tranmere joutuu ahdinkoon yhden miehen alivoimalle ja nyt pitää meidän, pistetään paussille, sanotaan tuolta passionately encourage ja, tai ei voi passionately encourage, vaan encourage ja katsotaan vähän taktiikkaa. Meillä on kontrollin puolesta, pistetään hyökkäykseen ja fluidikse. Retain possession, play out of defense, exploit flanks ja look for overlap. No laitapakit, mä haluan, että ne olis mukana tuolla hyökkäyspelissä. Paljon jää jossittelua toiselle puoliajalle, koska me pelataan yhden miehen ylivoimaa kumminkin ja me ei hirveästi olla mitään saatu aikaa. Meillä ei oo... No me voidaan se row ottaa tonne. Muutetaan toi nyt ensinnäkin poacheriksi, koska sen pitäisi olla se, mutta onpa jäänyt jotenkin huonosti toi. Ja Savi ollaan vähän ylöspäin Shadow Strikeriksi. Olisiko Paul Wardin tuoda tohon keskikentälle? No, ei lähdetä pelaajavaihtoja vielä tekemään, vaan mennään näillä toiselle puoliajalle. Pallo meillä, Tomlinson, pallo pelataan Luerille laitaan. Patty, Tomlinson, Gore on ihan vapaana täällä laidalla. Pallo Bennettille, Bennett pelaa Goren läpi. Pallo on vaan keskelle, Sinclair laukoo päin maalivahtia ja Javier Saviola on siellä paikalla ja iskee meidän 1-0 johtoon ansaitusti. Tomlinson ei pelaa Gorelle, vaan Bennettille, joka löytää sitten Goren laidalta vapaana. Pallo Sinclairille, joka missaa helpon maalipaikan, Davis torjuu hyvin, mutta pallo Saviolalle, joka rokottaa 1-0 orientin johto. Benning pallossa löytää Paul Wardin. Bennett, nyt on Gorella tilaa edetä. Pallo jää, tai syöttö jää vähän taakse. Gore pelaa kumminkin palloa kohti Lueria. Row pallossa. Pallo takatolpalle ja Kenji Gore vie Red Bull Leighton Orientin tai Red Bull Orientin 2-0 johtoon. Gore pelaa palloa Lueria kohti, Davis purkaa Saviola pallo Rowlle ja Row pistää palloa vaan sinne keskustaan, jossa ei hyökkäi sitä saa, mutta Kenji Gore on seurannut tilanteen ja vie Orientin 2-0 johtoon. Grant, Row, Tomlinson. Ja huono laukaus kaukaa. No noi on ollut. Meidän taktiikka vaatii hiomista vielä, mutta tässä meillä on semmonen 40 matsia aikaa sitä reenata täällä alemmassa divisionassa, jos meinataan. Totta kai meillä tavoitteena on nousu ylöspäin. Benning pallossa löytää Tomlinson, niin vieläkö saadaan se kolmas maali? Core pelaa Bennettille, ei lähde keskitystä. Ja se on taas Tomlinson, joka yrittää sieltä laukausta. Benning rajaheitossa pallo puretaan ja ottelu ohi. Tranmere 0, RB Orient 2. Helpohko voitto loppuviimeen meille, mutta kuten sanoin, ilman sitä punaista korttia peli olisi ollut ihan erilainen, mä luulen. Ipswich on tänä vuonna varmaan se suurin kanto kaskessa meillä ton liigavoiton suhteen. Jos mennään tänne competitionsiin ja season previewihin, niin
Ebbsfleet on nelosen suosikki. Tranmere oli kolmos suosikki, joten sillä lailla hyvä voitto meille. Bohan Wood on meidän kovin kilpailijat tämän tilaston mukaan, mutta meillä pitäisi olla aika helppo työ kammeta itsemme tonne liiga kakkoseen. Sittenhän se alkaa se joukkueen rakentaminen vasta siellä liiga kakkosen puolella. Ja tänne tarvitaan todella, todella hyviä pelaajia, jos meinataan pärjää. Ja sitä mä oon yrittänyt liiga kakkostason pelaajia hamstraa jo joukkueeseen, että me pystyttäisiin pärjää ensi vuonnakin, jos se sarjavoitto tulee. Mutta tää oli ensimmäinen jakso AB Orientista. Paina peukkua, tykkää videosta, tilaa kanava, jos oot uusi. Niin me palataan asialle, kun meillä on joku hyvä peli täällä tulossa. Mä luulen, että se on toi Bohan Wood-matsi, seuraava matsi, mikä meillä on live-ottelu. Niin palataan silloin asialle. Se on TCP taas täällä, kiitti seurasta. Morjens!